Barnahus-malli tutuksi. Nyt kerron teille, mistä on kyse Barnahus-mallissa. Barnahus tarkoittaa suomeksi lastenasiain taloa ja taustalla on malli, joka on saanut alkunsa jo 1990-luvun lopulta Islannista. Mallin ytimessä on ajatus siitä, että väkivaltaa kohdannutta lasta tai väkivaltaepäilyselvityksen kohteena ollutta lasta tulisi kaikkien ammattilaisten kohdata lapsiystävällisesti, tietoperustaisesti ja niin, että ammattilaiset sovittavat toimensa mahdollisimman hyvin keskenään yhteen. Mallissa siis tehostetaan sekä lapsiin kohdistuvien väkivaltaepäilyjen selvitysprosessia että sitten väkivaltaa kohdanneiden lasten tukea ja hoitoa. Eli hyvin kokonaisvaltaisesti selvityksen aikaisista tarvittavista toimenpiteistä tuen ja hoidon ja suojelun vaiheeseen saakka. Toiminta-ajatuksen taustalla on vahva ajatus siitä, että monialaisen yhteistyön keinoin voidaan parantaa ammattilaisten välistä kommunikaatiota. Tämä tarkoittaa myös sitä, että tarvitaan vähemmän lapsen haastatteluja. Toisin sanoen lapsen ei tarvitse kertoa kokemuksistaan erikseen esimerkiksi poliisille, terveydenhuollossa, lastensuojelulle ja niin edelleen, vaan lapsen kertomus voidaan saada kerättyä yhdessä paikassa ja hyödyntää sitä sitten myöhemmin myös muiden ammattilaisten toimesta. Ja Suomessa tietenkin myös näyttönä mahdollisessa oikeudenkäynnissä. Tausta-ajatuksena on myös se, että tätä kautta vähennetään lapsen kokemaa sekundaaritraumaa, millä tarkoitetaan sitä, että itse se selvitysprosessi ei lisää lapsen tai perheen kuormitusta. Barnahus-malli on levinnyt viime vuosina läpi Euroopan ja tällä hetkellä jonkun tyyppinen Barnahus-malli on toiminnassa yli 40 kansallisessa kontekstissa. Vuonna 2017 lanseerattiin ensimmäiset ohjeistukset tai suositukset siitä, minkälainen Barnahus-mallin tulisi olla, mitä osatekijöitä siinä tulisi huomioida, jotta palvelua voidaan kutsua Barnahusiksi. Tärkeää on niin lapsen kuulemisen, lapsen suojelutarpeen, lapsen somaattisen tutkimisen ja lapsen psyykkisen tuen tarpeiden huomiointi. Kaikki nämä yhtä tärkeinä ja samanaikaisesti. Suomessa ei tällä hetkellä toimi yksikköjä, jotka käyttäisivät nimeä Barnahus, mutta Suomessa toimii 5 yksikköä, jotka toimivat hyvin pitkälti Barnahus-yksiköiden tavoin. Näitä yksikköjä kutsutaan Suomessa lasten ja nuorten oikeuspsykologian tai oikeuspsykiatrian yksiköiksi. Nämä yksiköt ottavat asiakkaakseen lapsia vain poliisin virka-apupyynnön perusteella. Toisin sanoen asiakkaaksi ei voi hakeutua itse, vaan kun epäily väkivallasta on herännyt ja siitä on tehty ilmoitus poliisille, voi poliisi ohjata lapsen asiakkaaksi yksikköön. Yksiköitä on siis 5 ja niitä toimii 1 jokaisen yliopistosairaalan yhteydessä. Eli 1 Helsingissä, 1 Tampereella, 1 Kuopiossa, 1 Oulussa ja 1 Turussa ja Turun alla myös Vaasan satelliitti. Tällä hetkellä virka-apupyyntöjä yksiköihin tehdään noin 1000–1200 vuodessa. Kuten Barnahus-malliin kuuluu, yksiköissä toimii moniammatillinen henkilökunta. Siellä työskentelee psykologia, sosiaalityöntekijöitä ja lääkäreitä, psykiatrisia sairaanhoitajia ja niin edelleen. Ja konsultaatio ja koulutus on keskeinen osa kaikkien yksiköiden toimintaa virka-apupyyntöjen selvittämisen lisäksi. Yksiköissä kaikki toiminta on vahvasti tietoperustaista, toisin sanoen se pohjataan tieteelliseen tutkimukseen. Esimerkiksi lapsen haastatteluissa käytetään poikkeuksetta niin sanottua NICHD-runkoa, joka on tällä hetkellä tutkituin lasten haastatteluihin kehitetty instrumentti. Tämän lisäksi vuodesta 2019 on toiminut THL:n koordinoima, STM:n rahoittama ja alueella toteutettava Barnahus-hanke, joka pyrkii entisestään syventämään ja kehittämään ja laajentamaan suomalaista Barnahus-toimintaa. Hanke koostuu tällä hetkellä 3 työpaketista, joista ensimmäinen liittyy monialaiseen varhaiseen yhteistyöhön ja erityisesti niin sanottuun lastaseulamalliin, jossa poliisi, syyttäjä, lastensuojelu ja terveydenhuolto yhdessä kokoontuvat miettimään taustatietojen perusteella sitä, mikä kussakin tilanteessa olisi lapsen edun mukainen tapa edetä ja toimia. Toinen työpaketti liittyy lapsiystävällisiin kohtaamisiin ja tiloihin ja Barnahus-palveluihin, joita voidaan tarjota perustasolla, esimerkiksi lasta ja perhettä lähellä olevissa perhekeskuksissa. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on levitetty erilaisia traumahoitomalleja, terapeuttisia menetelmiä, jotka soveltuvat väkivaltaa kohdanneen lapsen ja nuoren hoitoon.
Osallistu Barnahus-verkkokouluun. Lue lisää barnahus.fi.